Tällä hetkellä ollaan Seinäjoella ja me ollaan Suomen hienoimmalla jalkapallostadionilla, Oma SP-stadionilla. Se valmistui 2016, eli ei kovin vanha, mutta Suomen hienoin sen takaa. Työkuva on hyvin laaja, eli totta kai urheilutoimen tsekkaamista ja sitten myynnin seuraamista ja kokonaisuutta, mutta siihen ohella kuuluu ottelutapahtumat, fanituotteet, etc. 2015 lähti yhteistyö Paytraderin kautta käyntiin. Ja se on sitten tietysti stadionille muutettiin ja meidän verkkokaupan käyttäytyminen on muuttunut. Eli se on lisääntynyt räjähdysmäisesti, kausikortit, pääsyliput ja fanituotteet. Ja sitä kautta se koko ajan kasvaa ja kasvaa. Mä tykkään Paytraderin tyylistä se, että se on turvallinen, luotettava asiakkaille. Ja se on meille tuonne toimiston puolelle helppo seurata ostoja ja muita raportointia. Ja ennen kaikkea urheiluseuraa mä tykkään siitä, että se raha palautuu meille yritykselle nopeasti. Tälle kaudelle me tuli e-sportti mukaan, eli me ollaan rakennettu e-sportin alle oma SIK-tiimi. Myös tämä stadioni mahdollistaa sitä, että meillä on tämmöisiä isoja LAN-tapahtumia. Ja sitä kautta myös Paytrade tulee sopimaan siihen kerran ostaminen ja ilmoittautumiset ja maksut sopii heidän kautta. Ja se on tulevaisuutta, se e-sportti tulee tietyllä tavalla kasvamaan tässä lyhyessä ajassa paljon. Mä näen sen, että se tavoittaa netin kautta entistä enemmän isomman massan ja myös yhteistyökumppanit ja muut sitä kautta tulee viemään eteenpäin next levelille. Asiakaspalvelu on ollut hyvin helppoa sinänsä. Puheluihin ja viesteihin on vastattu intensiivisen ystävällisesti ja nopeasti, mikä on tietysti me, että me ei, vaikka urheiluseuraan me työllistetään 50 henkeä, meillä toimisella kovin montaa kättä ole, eli me saadaan nopeat vastaukset. Ja se turvallisuus, mikä Paytrade pystyy luomaan, on ennen kaikkea tärkeää ja se on nimenomaan iso asia meille, että asiakkaat pystyy luottamaan meidän verkkokauppaan ja olevaan rahaliikenteeseen.